tuli eilen laturi vaihdettua autoon, kun edellispäivänä ajelin töistä kotiin, niin yhtäkkiä syttyi latauksen merkkivaloja. Mä sitten ajattelin, että meniköhän hihna poikki, mutta ei se ollut hihna, kun se niin siellä oli varmaan hiilet loppu sitten laturista, kun mä mittasin, ei se ladannut kuin 12,2 volttia. Nyt mä pistin uuden paikkaan, niin sieltä tulee 14,3 melkein. Ja onhan siinä nyt ajettukin 246 000 ja vähän päällä. Et sen verran se kesti ensimmäinen laturi. Oli vähän kenkkumainen vaihtaa, kun alakautta kun otti suojamuovit pois ja sitten koitti sitä sieltä pujotella, niin vaikka kuin päin sitä käänteli siellä, niin ei se sieltä mahtunut tulemaan. Ja sitten tuli öljyn suodatin eteen sillä tavalla, että mä sitä ajattelin, kun öljylläkin on ajettu taas jo melkein 10 tonni, niin vaihdetaan ne öljyt siinä sit samalla. Ja niin otin öljyt pihalle koneesta ja öljyn suodattimeen, niin sen jälkeen sai sen laturin pujoteltua siitä nätisti ja jäi tilaakin. Nyt on uusi laturi ja uudet öljyt ja suodatin vaihdettu, niin taas saa päästellä menemään. Hommana ei ollut paha missään nimessä, siis sillä tavalla, että helppo oli vaihtaa, kun kuuma vaan oli 28. Näytti lämpömittari, kun tulin töistä ja sitten tuli pakko vähän odotella, että ilma ja niin kyllä se siinä sitten meni hammasta purren niin sanotusti. Mutta nyt ei pala latauksen merkkivaloja. Hihnat tuli todennäköisesti nyt sitten sopivaan kireyteen, kun ei vingu eikä kitise. En viittinyt siihen ruveta hiiliä vaihtamaan. Kaikki muu siellä sisällä on sitten taas vanhaa, niin se on vähän semmoista tekohengitystä. Sitten kun ei se tosiaan on kalliimpi ollut kuin se 160, niin mä ajattelin, että kyllä se semmonen on parempi hankkia. Ja on siinä vuoden takuu. Toivotaan, että sen aikaa kestää.